ovi auki sitten. Tää on tää hieno auto. Noin laittaa ovi kiinni, niin voidaan jatkaa matkaa. Oho! Kumpikohan puoli tästä nyt oli eka kitattu? Kun ei yhtään muista. Taistelu, että kumpi kittaa ja kumpi hioo. Mä oisin halunnut kitata ja Jamppa haluu kitata. Mä vedin lyhyemmän korvin. Hei, siis mä kittaan ja Olli hioo. Vittu, paska. En oo iällään hionut perkeleen, enkä... Mä en oikeastaan tiedä yhtään, mitä mä tuun tekemään. Ei se oo muuta kuin lähetään räimiin tosta. Tarvii vähän uutta kittiä heittää. Tarvii, mutta tossa tarvii vielä kyllä hinkkaa näitä. Ei se oo ihan meikäläisen ensimmäinen kittauskerta, niin mennyt niinku ois pitänyt, mutta... No ei sitä yhdellä kitillä ois saanut. No ei oiska, mutta kyllä mä sen tiedän, mutta... Täällä on ollut tämmönen teippaaja pro-asialla. Täytyy nyt poistaa tässä teippauksia, että... Terveisiä vaan teippaaja prolle. Täällä tosiaan... Hioja vaihtui välissä. Mä olin niin kädetön hioja, että oli piti ihan ottaa... Oli hyvä vaan, mutta tuntiliksa oli liian korkea. No oli. No ei. Tässä on penkki. No oo, hionta penkki. Automaalit.net lähetti. Osta meille, sinäkin. Meille professionaa kittiä, katos. Katso. Rotonen Master Bold. Kyllä. Herkutteluvaiheen kitti. Se auto maalaa, mutta käyttää tällaista. Nyt sitä sovelletaan vielä lintua. Onko typerämpää juttua mä olemassa? Kyllä mä tiedän. Siis paljon ehkä vielä typerämpää käyttää tämmöistä. Mutta tosiaan vielä tästä kittihommasta, niin... Maista sinäkin. Ja sitten tämmönen juttu vielä, että se niinku tarkkuus siinä hommassa pysyy. Sitten viimeisiä vietä. Myös noita tuotteita suosittelen maistamaan. On tämä varsinkin. Erittäin hyvää. Hyvää kyllä. Kyllä. Sieltä käytte tilaamassa tai ostamassa. Joo, siellä oli joku kampanja vielä muutaman päivän, että kannattaa jäitellä nopeasti. Sieltä tuli -20 kaikki tuotteet. Juuri näin. Sitten oli toi kirvesmies alekoodi kanssa. Kirvesmies? Sillä sai -20 kysyttäessä. No hyvä sitten. Täällä nyt hiotaan näitä hyviä kittejä pois. Kuinka se hyvä kitti hioutuu? No, mutta ei oo enää semmoista reikiä kyljissä. On hito hyvää hioa. No oo. Pakko sanoo. Terveesit vaan Kukkolalle. No kyllä. Tää voi kohta vetää jo väliaikaisen kilipolin pintaan, ettei pääse ruostumaan. Ettei käy niinku tolle auto. Kittaukset kitattui ja hiottui ja... Sitten seuraavaksi, mitä me vedetään. Tai me tätä vedetään, mutta... Pistetään siihen nyt väliaikaisen maali, ettei tää ruostu tää kylki. Ennen Tompan maalausta. Se on kyllä. Hupi video tulee siitä. Katsokaa, kun professional vilkun suojaus. Ei ole, sulla on kumi tyhjä. Missä?
Täällä on tämmönen turha tää kaveri, kuka hötkyilee. Mut hei, on siellä kuitenkin, onhan siellä ilmaa kuitenkin päällipuolella. Niin, onneksi se on vaan tyhjä eikä puhki. Niin. Ei tuu yllätyksiä 9 kuukauden päälle. Ai vittu, toi oli kyllä hyvä. Ai ai, täällä on paha kitti mulla. Mikä? Mitä sä laitat mun perseeseen? Mitä ne? Hirveleet. Jarruliineriä. Ei perveleet. En mä sitä edes paljon laittanut. Ei saatana. Meikäläinen oli kaupassa tossa ja pojat on sillä välin täällä ahkeroinut hieno kitit toiselle puolelle ja täällä yksi kädetön juo. Tai siis ahkeroija juo Onko hyvää? Merkki on vaan väärä. Merkki on väärä. Sitten täällä on tää toinen puoli, niin no siis se on paskanen, mutta se on niinku silloin yllättävän hyvä kahdella kitti kerralla. Mutta se on. Oho, kato, lonkero siellä. Otetaan taas. Se on vähän sillä lailla, kun porukka on tallilla touhuumassa ja oot itse kaupassa, niin siinä saattaa äkkiä käydä niin, että joutuu itse tulee hioon perkele. No, nyt nakki napsahti ja täytyy vissiin tarttua tuohon saatana hionta-aparaattiin. Onneksi on kuitenkin Juhon motivaatio lonkerot juotu pois taas. Niin. Vittu mä vihaan tämän. Nää on kyllä aika ammattilaiset nää työvalot täällä. Lonkero kädessä näyttää kännykällä valoa. Jos tarpeeksi kauan uskottelee itselleen, että tästä tykkää, niin ehkä tästä tykkää. En mä tiedä. Ei vitus. Tulee hyvä. Ihan paras. No, siihen voisi heittää sitten väliaikaisen maalin päälle, ettei... Ei se ole väliaikainen, se on jää. Ollin mielestä jää, mutta kyllä se on väliaikainen maali siihen. Ja sitten vielä ennen kuin tämä auto maalataan, niin kitataan nämä vielä lommojen yhteen. Lommot ja kyljet vielä sitten ennen maalausta. Eihän tässä autossa nyt mitään lommoja ole. Seuraavaksi vetästään tommonen ammattimainen kilikali pintaan tuulessa. Ja tosiaan loppu toi lingonpuna, niin täytyy vetää mersun mustaa. Tässä tulee se ruostesävy mukana. Toivottavasti ei itse ruostettu kuitenkaan mukana. Hitto, miksi ei meillä ole sitä punaista maalia? No ku ei. Älä tee valumia nyt hienoon ralliraitaan sit hei. Tuossa liipasin pohjassa ja vielä. Nappi pohjassa. Päästiin tässä vähän vauhtiin. Tää on kyllä hyvä yksityiskohta, mitä mä arvostan. Bensaluukku on puoliksi mustaa, puoliksi punainen. Pitäisikö sunkin tehdä Mazdaa? Kattokaa, kun se kimaltelee kauniisti. Kyllä. Palkatkaa tekin hei mut suojaamaan autonne, kun haluatte ralliraidan kylkeen. Se on kanssa hyvä yksityiskohta. On, se on, joo. Mut tämmöseks se sit jää ja Ei jää. No ei se oikeesti ehkä jää. Eiköhän no, tää nyt aika makee. Eiköhän me siihen parempi maali keksitä pintaa. Punainen vielä. Maali loppu kesken. Nyt on tämmönen kivalteleva sitten musta ralliraita linjassa. Joo, ja tää on ihan professional vilkun suojaus ja maalaus. Maalaa sinäkin. Mut se on semmonen ja ensi kerralla tehdään jotain ihan vittu muuta kuin hiota. En olisi niin varma.